Yes. Moikka, mä oon Härkösen Kari, lahtelainen rap-artisti Brädi. Moni saattaa tuntea Brädiä paremmin kuin Karina. Mä oon tullut Markun hoitoon ja tutustumaan kiropraktiikkaan sen takia, että mulla oli aika paljon sellaisia ehkä nuoruuden urheiluurasta ja muusta niin kuin toistuvista toimenpiteistä johtuvia kiertymiä ja ryhtivirheitä, mitkä sitten loppujen lopuksi aiheutti sen, että mulla pitkillä keikkamatkoilla ja muuta niin veti aina samat paikat jumiin. Ja mä kävin hierotuttaa niitä ja sain hetkellistä apua, mutta ei ne poistanut sitä, mikä siellä oli loppujen lopuksi aiheuttamassa niitä jumeja. Ja mä oon ehkä vuoden päivät käynyt täällä Markun hoidossa ja ryhti on parantunut ja ne kiputilat on hävinnyt. Ja mä oon tehnyt sillä, että mä oon käynyt nyt säännöllisesti. Mä käyn yli viikoittain ja vaivat on pysynyt poissa ja mies sen kun suoristuu. Ja ylipäänsä semmoinen parempi olo fyysisesti itsensä kanssa. Treenit kulkee paremmin ja ei särje enää niin paljon punttitreenien jälkeen ja urheilusuoritusten jälkeen. Niin on paljon vetreempi ja pirteempi olo kaikin puolin ja pidemmätkin keikkareissut, niin ei ole enää niin ikäviä istua ratissa, kun niskat on auki ja on hyvä meininki kaikin puolin. Me meinaan käydä jatkossakin pitää yllä, että lopetamme ja hoitojaksoa. Me taidettiin tehdä vuoden sopimus ehkä Markun kanssa. Täytyy katsoa sopimusneuvotteluja uudestaan, mutta mun on ollut tosi hyvä käydä täällä ja tiedän, että tosi moni urheileva ammattiurheilijakollegakin käy ja jos se sopii huippu-urheilijalle, niin sopii myös rap-artistille. Se sopii ihan jokaiselle ihmiselle. Jos on selkävaivoja, niskavaivoja ja kiputiloja, kannattaa ehdottomasti tulla katsoa, mitä kiropraktikko pystyy sulle tekemään. Mulle se on ollut ihan loistava juttu. Tuossakin tsekkaamaan. Bye.